Iniesta löytyy boksin reunalta, nostolinja taakse Messi! Ja Messi viimeistelee! Tällä kertaa navutellaan sitten avausmaalissa hyökkäyksen käynnistyneelle Lionel Messille ja Messi pamauttaa jälleen mainio hyökkäyksen päätteeksi pallon maaliin. Ja katsokaa, Espanyol-pelaajat protestoivat. Oliko Luis Suarez sitten Iniestan nostossa paitsiossa? Se on mielenkiintoista nähdä. Lukemat ovat joka tapauksessa 0-2 Lionel Messin kauden 36. La Liga-maali. Nyt 3 maalia Cristiano Ronaldoa maalipörssyssä perässä. Katsotaan, Suarez ei ole, siellä on linjassa tässä tilanteessa. Anaizarbia liian alhaalla, ei pysty nostamaan linjan mukana. Ja Suarez pääsee Iniestan seinästä pistämään pallon maalia. Täytyy kyllä sanoa, että tällä hetkellä Barsan hyökkäyspeli, se on silkkaa seksiä, aivan uskomatonta tykitystä jatkuvasti. Ei oteta toki Barsalta mitään pois. Espanyol nyt ei tällä hetkellä kyllä pysty haastamaan, mutta ei Espanyol missään tapauksessa näin huono joukkue ole.